Mulla on kysymykset ja nyt tehdään tämmönen hauska video. Okei, tää ei millään tavalla hauska. No, ootko ollut naimisissa? Ne en todellakaan ollut. Kuka kohan tommosta ajattelee? Ai niin, kyllä mä tiin. No. Milloin olet tuben? Palttia rallaa 2 kuukautta sitten. No mitkä on tavoitteet tuben suhteen? No ei mitkä. Unelma ammatti. Tuben tai elämän suhteen, anteeksi. Niin. Kuvaan puhelimella, jota joudun lukemaan kommentit vieräisestä tabletilta. Joo. Elämän suhteen ei ole tavoitteita. Unelma ammatti. En mä tii. Joku kai. Lempiruoka. Mä voisin veikata ihan niin, hatusta heittää vaikka nää pari, niin lempiruoka on kebappi, pizza, hampurilaiset, sun muut tällaiset rasvaiset ruoat. No okei, kyllä lihapiirakit menee nakkejan kanssa ja sitten pistää kaveriksi vielä kurkkusalaattia ja siitä vaikka sinappia ja ketsuppia. Joo. No lempi juoma. Lähes kaikki limpparit käy, mutta serrypepsi. Hyi että, ite en tykkää. No, bändi. Mikä on lempibändi? No en tii. Ei ole lempibändi. Kuuntelee välillä mitä sattuu paskaa, niin ei se oikein tarvita lempibändiä silloin. No mikäs on MPR-Arttu Lindemanista? Aivan täyttää paskaa. Kaikki räpit, sun paskat. Eikä se tupaa ei ainakaan ole mikään kovin hyvä. No se on sitten MP-kissamiehet. No en yle katso videoita, mutta no en osaa sanoa MP-t. MP-koulu. Koulu ihan persestä. No pelaaminen, no se on hyvä. Sitä on tosi kiva tehdä aina. Sitten, tässä oli tämän kerran Q&A-vastaukset. Anteeksi, kysymyksiin vastaukset ja kysymykset. Mutta morjens. Mara.